Tänään kokataan 3 aterian menu. Mutta jokaisen ateriaan on oma haasteensa. Alkupala kokataan, silmät sidottu. Pora se läikkyy, et leikkaa sormea. Pääruoka, ranskankielisellä resepti. Haherleha lotte. Onko siellä krosse kuin lärrä? Minä en tiedä mikä on krosse kuille. Miksi se laitettiin sokeri? Ei saakeli, mikä tuo? Ja jälkiruoka pelkän kuvan perusteella. Joo. Saamonella, ei näissä reseptissä aina. Kyllä mä katkata lehden. Tähän kaikkeen meillä on aikaa 1 tunti, jonka jälkeen me syömme koko menu. Ja aika lähtee nyt. Siitä lähti 1 tunti aikaa. Okei, eli täällä on nyt alkupalaa. Käy taas se Ranskan resepti. Ei saakeli, mikä toi on? Tää on meidän jälkiruoka. Kato, mä keksin. Eli pääruoka E2. Joo. Sen jälkeen kun me saadaan se uuni, meillä on 30 minuuttia aikaa tehdä alkupala. Ai niin totta, ja toi. sit jälkiruoka, joo. No niin, mun nyt oikeesti tarvitaan vähän vauhtia lisää, muutenhan me hävitään tää. Eihän me tiedetäänkö mikä tulee mihinkin. Ei tiedä, tässä on kaikki raaka-aineet, mitä tänään tarvitaan. Okei. Haherleha lotte, koupper, niinku, eli kuuppi. Koupper, et sä kuuppi tomaatteja. No, mä ymmärrän, tomaatteja tarvitaan 2. En quartiers. Hyvä. Eli 2 tomaattia kuutioina. Ihan easy. Nää on pilkottu. Mitä mä sitten? Dans une grande boil. Ei mennä uuni edes päälle. Paljon se uunista on lämpöä? Ei tässä lue yhtäkään lukua. No laitetaan 200, sehän aina on 200. Hui saakeli, nyt tuli semmonen olo, että ei me saadakaan tehtyä tätä. Ei, onks tuo ognion, sipuli? Se voisi olla muuten sipuli. Leikkaa sipuli. Meillä on monta sipulia. Meillä on tämmöisiä sipuleja. Mitä sipuleja me laitetaan tähän? Onko se pilkko? Herra varmaan pilkko. Pilkko, sipuli. Mut oisko se ehalotte sit se toinen sipuli? Oisko se sit tää? Vai valkosipuli? Ai niin, totta, meillä on valkosipuli. Meillä on sitäkin täällä. Okei, mun pitää ottaa joku homma, koska muuten mä vaan seistaan vieressä, kun äijä kokkaa. Tää on helppo, kato. Dans... Se on punaviineetikka, se on tää. Environ, punaviineetikka vai? Onks meillä mittaa tässä? Ei, kun se on kato sinne päin, ei kokis mitään mittaakaan. Nyt näyttää vaarassa, No kun meni hirmu, kun se jaunnut. Miten tää voi näin haastava? Mennäänkö meillä Meillä on mennyt 10 minuuttia nyt tähän. No niin. Eli 20. Ei 8. Kun sitten menee viiniin, menee 20. Varma. On. 8 senttiä, eli pari tuommoista. Pitäisikö laittaa tämmösen? Eikö se niinku varmaan pidäkin olla tämmönen? Olisiko tää niinku parempi? No se tää parempi. Noin. Sitten viinipullo auki. Eikö kokin pidä aina maistaa raaka-aineita? Mäkin maistais raaka-aineita. 20 cl. No se nyt menee ihan lorauksella, päästään vähän nopeammin, ei meillä tässä aikaa. 20 cl. Sinne vaan. Ollaan vähän lisää. Noin. Hyvä. Meniköhän liikaa? Ei, se on vähän viinasta kanasta. Mellenkin boire huile. Nyt pitää huilia jollakin. Mä voin mennä huilimaan, mä oon ihan poika. Mikä tää on? Tää on joku grande boile. Mikä grande boile sinne menee? Isoon kulhoon. Totta. Hyvä. Mikä Laurier? No heitä näitä sipuleita nyt vaan 2. 2 sipulia on, 2 tomaattia on, 1 krosse kuin lerre. Onks se? Laitoinko se krosse kuin lerreä jo? Onko siellä krosse kuin lerre? Minä en tiedä mikä on krosse kuiller. Se on 1 kappale jotain. Hei, oisko se tää? Joo, se on. Heitä se tänne. Joo, liemikuutio. Oisko fariini, oisko se sokeri? No heitä sokeria siihen. Onko krosse desilitra? Se on lusikka varmaan. Joku heitä pikkasen kaadat sinne sitä. Eikö ammattikokit laita ihan vaan näin? No ei kato, vedä tähän kämmenesti, no silleen kato, no just. Sitten vaan se elä nyt enempää, älä laita enempää. Eikö se tykkää makeista kanasta? Yleensä tähän laitetaan jotain suolaa. Sit nuole. Siksi jos laitettiin sokeria. Nyt me tarvitaan enää vaan toi 4,6 senttiä aila. Sehän on oil. Hei, nyt mä ajattelin, no näitähän menee aina. Laakerille. Eli meillä ei oo öljyä, no onko noi sit ne? Heitäks sä 4 semmoista? Tämmöisiä ihan varmasti on näitä. Missä ne kanat on? Onko se 4 kanaa? Se on 4 kanapalasta, kato hei. Totta. No nyt meni laakerilehtiä vähän liikaa, mutta heidä kanat vaan sinne. Et heittele sitä sinne. Älä heitä kun räiskyy kaikki. Onhan, jos ei se tossa maustu, niin on se nyt kumma. Mut kyllähän ne lillu, kyllä me nyt heitetään ne tänne näin. Tää on sitä varten, tää on pataruoka. Kato, kyllä se on tänne näin. Käy läpi vielä, mä tsekkaan noin. Kupele boilon de volailla. Mikä se oli? Ei me skipattiin muuten se. Se on 1 kuuppi nyt jotain. Se on vehnäjauhoja sitten. Arvio. Ei se tarvitse sitä, ota vaan pois. Noin. Aika vähän sitä kyllä tuli nyt siihen. Eli jauhot on, viinietikka on ja loputkin on. Se uuni. Eli ei tässä lue mihin asteeseen, mutta heidäskin 200. Eli paljon se piti olla? Easy. Seuraava ruoka. Pitääkö näitä laittaa uuni? Mitä tää on? Ei, toi näyttää siltä, että se menee jääkaappiin, että se hyytyy. Miksi me tehdään nyt jälkiruoka, kun me pitäisi tehdä alkupala?
Ei kun niitä pitää. Mut se pitää hyytyä, liioitella. Joo, totta. Hei, mulla on taktiikka nyt. Nyt meidän pitää äkkiä blokkaa ne raaka-aineet, mitkä menee tohon pois. Niin sit loputhan menee sit siihen. Voi se mennä siihenkin. Vanilja-sokeri siihen tulee. Joo. Ripaus suolaa tulee aina leivoksiin. Tässähän sitä ressi puskee nyt. Mä oon joskus saanut köksästä 8, niin mä voin neuvoa sua. Aloita ottamalla joku kulho. Oi päris. Löydy. Hyvä. Sitten... Mikä lähti päälle? Imuri lähti päälle. Ois vittu. Ammuta se äkkiä. Tänne sieltä! Imuri karkaa, me menee aikaa. Noniin, kulho. Lisää sinne munat, jauho ja sokeri ainakin. Ja sit toi kerma. Ja sit vatkaat ne yhteen. Mut miten se pitää kypsentää, jos me laitetaan kananmunia siihen? Ei pidä. Eihän Jos munat vatkataan, ei sitä tarvitse kypsentää. No mut siinähän voi olla salmonella, niin kyllähän sen pitää olla silloin kannan kypsentää. Ei nyt kananmunasta salmonella tuu. No tulee siitä. Voit sä vetää kananmunakin raakana. Ihan tälleen juoda. Niin, mut siitä voi tulla salmonella, ne ei näissä reseptissä aina se Nyt mä katkaista lehdenkin. Noniin, nyt pers. laita vaan se kananmunan raaka. Trust me, mä oon ollut joskus kokki. Tää täytyy olla nyt päälle. Miten se menee? Täällä edessä. Hoida sä se oma tonttis, mä hoidan omani. Mä otan vaan sokeria. Joo, laita ne kaikki, ne kato, eikö sä olet kuivat ja märät sekaisin se ohje? Siis mä oon jopa salaisesti ehkä vähän jopa ylpeä tässä, että musta tuntuu, että tääkin menee oikein. Miten? Ei saa, nyt sun täytyy sille... Ja varmaan 1 liivatelehti riittää, vai 2? Eikö se voi vetää sähkövatkaan? Voiko vetää sähkövatkaan? Häh? Eikö sä voi vetää sähkövatkaan? No varovasti sitten. Ootko lisännyt jauhot? Ei vielä, mutta eikö se nyt vielä laita siihen? Täytyyhän ne kaikki sinne nyt lisää. Ei tähän välttämättä tiedäkö edes tuu jauhoa. Ei niin välttämättä. Mut lisätäänkö varmuudeksi vähän? Meillä on vaniljasokeria, niin heitäkö tänne? Joo, riitti. Sitten sokeria, sitä toista sokeria lisää vaan, kun ei tästä, tää maistuu ihan hirveältä varmaan. Sokeri lisää. Ei suolaa nyt tänne laita. Tulee. Aina tulee ripaus suolaa. Aha. Mitä ihmettä Elikki? Mä ajattelin, ettei se tuu tänne. Eikö sehän pitää ravia? Sehän pitää... Mä jauhaa, se on jauhottu. Jauhaa sitä tänne. Ah. Mä ajattelinkin, miten tää toimii. Hei, kuohukermaa sinne pitää laittaa. Sitä meillä on kuimat purkkia. Siinä on aika iso määrä varmaan. Oliko se oikeesti niin paljon? No ainakin 2 laitetaan, jos me tehdään nyt puolet pienempi annos. Joo. Ei perse muuten. No. No mullahan on ihan liikata vettä, kun tuo liivate kuuluu heittää tonne, se sulaa ja sit se litku laitetaan sinne. Ei tällä vettä pitäisi olla paljon vähemmän. Kato toi hyydyttää. Ei älä vatka enempää. Ha. Kananmuna ei saa vatkat liikaa. Tähän pitää jäädä semmonen kuvio. Ei, se on eri kakku. Mikä? Se on eri kakku. Ei me tehdä sitä. Mut mehän nyt, eihän tää ihan löysä, jos me toi kaadetaan. Joo, mut hei, traste liivate. Liivate hyydyttää ihan kenen vaan. Okei, mä en tiedä yhtään mitä tässä tapahtuu, mutta pitääkö se jauhot nyt laittaa sinne? No heitä vähän lisää, jos se tuntuu. Ei sillä jauhoja ollenkaan. Ei ole ollenkaan. En mä ois laittanut mitään jauhoja. No, täytyy olla nopea, koska meillä on vielä alkupala tekemättä. Pitäisikö nää nyt maistaa? Ei huono oikeesti. Maista sitä. Siinä on vähän liikaa. Se puskee joku vähän läpi. En mä tiedä oikeesti aika hyvä. Mä olen oikeesti ihan niinku innostunut tästä kokkihommasta. Tossa. Mehän voidaan näitä lisää, jos tälle videolle tulee 500 tykkäystä, me tehdään lisää näitä. Jep. Puolikas. Nyt on tulossa nopea. Nyt se hävii. Sekoita. Äkkiä jollain saksilla vaan sit vähän. Nyt ne harmontuu. Oh fuck. Mulla on harku. Hei, hyvä. Tässähän kiehuu vesi, me voidaan ottaa kananmunat tonne. Totta. Hei, nyt meillä on tääkin tekemättä. Pitäisikö alkaa tätä laittaa pikkuhiljaa? Tähän meillä on ohje. Seuraavaksi tehdään alkupala, eli sulla on silmät sidottu, mä sanon sulla ohjeet. Ja koska meidän mieli toimii kuin yhteinen mieli, niin tämänkin pitäisi mennä aika maaliin. Se on kiehuva se vesi, mä voin niitä droppaa sen. Missä se on se? Ja voit sä droppaa Ei sen? kun mulla on tietysti täällä jossakin se... Ei se hajoa, kato kun vesi, se on niin syvä, että se vesi estää sen, että se menee rikki. Sitten vähän alemmas, ihan vähän vaan. Noin. Sitten drop. Ei, varmaan menee rikki. Ei me. Menee rikki. Meillä on varamuna, jos menee. Menee rikki varmasti. Laske vähän sitä alemmas vielä. Ja drop. Se meni rikki, jos osui reunaan. Ota äkkiä uusi. Laita se toinen vielä. Nyt Eteenpäin. Drop. Ei vittu. Meni hänen molemmat rikki. Uudet munat ja Hei, kauha. nyt se kauha. Meillä on 2 munaa enää jäljellä. Mitä neuvoa? Mä en tiedä missä. Joo, eteenpäin. Käsi suoraksi. Joo. Älä laita, no joo. Sä tunnet se höyry, laita höyryn päällä vähän vasemmalla sitten laske se. Ja sit vaan alaspäin suoraan. Rauhallisesti. Alaspäin, älä kallista. Siinä on reuna ja sit drop. Täydellistä. Hyvä, sit toinen. Sit katsotaan kellosta aika. Hyvä. Just näin, sitten. Aika hyvän näköistä. Aika hyvä tuoksu tulee. Tadoo! Sehän autuu vielä siinä.
Nyt äkkiä se... Hei, toi on kananmuna. Ei, lisää kerma. Kermaa. Lisää kerma. Se kermaa. Sitten vauhdin kanssa, koska nyt sun pitää laittaa silmälapu. Kananmunat menee yli siellä jo. Sekoitus. Ei vitsi, meillä mulle kiire. Meillä tulee oikeesti kiire. Äkkiä nää on liikaa, nää on yli aikaa. Missä se on? Takana. Vasemman jalan vasemmalla puolella. Täällä. Hyvä. Tunne se höyry. Laske käsi sinne. Varovaisemmin. Ei se oo väärä. Mikä? Se oli oikee. Sekin on väärä. Mikä? Ota taas uusi. Hyvä. Varovasti. Älä vaan kaada. Nyt liikut taaksepäin. Tunne se pöytä toisella kädellä. Kulho toisella kädellä. Just noin. Tiputa sinne. Juu, oikein vasemmalla. Ei. Siinä. Ei. Toinen suunta. Se. Nosta ylös. Taaksepäin. Just. Sitten tarvitaan lisää vettä siihen, koska nyt ne jää pinnalle muhimaan. Varasi läikkyy. Pidä kulho suorassa. Otetaan oikein suuntaan. No, mutta pidä se kulho suorassa. Pian kaikki on sun edeen. Mitä? Meillä on 3 minuuttia aikaa, 3,5. Ai saakeli, mitäs meillä on vielä tästä puuttu? Nyt halkaise se varovasti. Siinä on terä. Kahva alempana. Liikuta ei, eteenpäin. Sitten, et leikkaa sormea. Lähdet liikuttaa vähän vasemmalla, vielä vähän. Siitä poikki. Täydellistä. Täytyy tyhjentää keutuaiset sieltä. Häh? Joo. Nyt, elikkä poista keutuaine sieltä sisältä. Ei. Mut se ei saa mennä rikki nyt se valkoinen. Tuo on kuuma. No niin, se on hyvä. Ei, kun toisesta on vielä kuinka paljon. Siinä. No nyt se No niin, joo, se on hyvä. pöydällä siinä. Se on se ylempi. Ei se tuore juusto jäi. Tuore juusto pitää laittaa ensin. Tunnustele pöytään. Siinä Missä? on eteenpäin pöydästä. Tunnustele vaan rohkeasti. Lyö sitä creme fraîcheet siihen päälle. Tunnustele sillä toisella kädellä. Noin. Tuliko se Se tullut yhteen. En mä voi tehdä mitään tässä. Juu, siihen vaan creme fraîche. Noin. Hyvä, se on valmis. Sitten seuraava. Sitten seesamisiemenet. Voimakkaammin ravistella. Noin. Hyvä. Molempien päälle, myös toisen päälle. Hyvä. Sit äkkiä ne salatinlehdet. Aika loppuu, 30 sekkaa aikaa. Hyvä. Muutama ripaus siihen päälle. Sitten tarvitaan suola. Missä on suola? Tuossa suola mulla on nyt ihan sama. Suoraan edes pöydällä. Siinä oikeammalla. Siinä, hyvä. Hyvä. Joo, ei. Vasemmalle päin vähän vielä. Noin. Ja sitten herkkuta salaattia, mikä on sun edes oikean käden kohdalla, suoraan alhaalla, oikean käden kohdalla. Juu, sitä siihen päälle. Molempien päälle. Yes. Onko se siinä? Joo, no aikahan meni nyt yli aikaa. Meni. Mulla on nyt 30 sekkaa yli, mutta sanotaan, että sen Se meni. No, joo. Se on siinä. Aikaa. Elikkä meillä jäi nyt pari juttua tästä ehkä, että pursota kohta ja toi. No niin, ja tänään tarjolla alkupalana täydettyjä kananmunia, jotka onnistuu yllättävän hyvin. Tuli aika hiki, mutta sanotaan, että se oli varmaan ihan niinku vörtti. Paras ateria, mitä hetken on kokkailu. No ehdottomasti. Mites tuo alkupala nyt syödä? Eikö se ottaa tälleen vedä sinä? Eli onko se ykkösellä huiviin vaan? Mennään ykkös. Ehkä Se on joku kuori. yksi kuori siinä tänne, mutta en tiedä sun, mutta mulla on aika voimakas suola. Mulla on suolaa ollenkaan. Mä jäin vähän vajaaksi. Tuossa joutuessa pitää tehdä se joku... Tai jostain piti tehdä semmonen se pursote. Hyvä näinkin. Mun mielestä ihan onnistunut näin. Myöskin alkupala näytti onnistuvan aivan tuurilla, mutta katsotaan huomaako sitä itse maussa. Tää mua jännittää eniten, koska ei oo hajuukaan nyt, että minkä makunen tää on. Tuli kuori. Onko viini? Häh? Ei huono. Ei oikeesti ollenkaan huono. Oi vitsi, nää tomaatitkin on hyviä tämmöinen. Mä en oo varmaan nähnyt ikinä näin hyvää pataruokaa. Ja vedettiin vähän ranskakielellä ohi. Mun mielestä tosi hyvää, että osattiin tehdä tää kanakin tälleen, että tää on vähän medium. Medium plussa. Häh? Onks tää raaka? Ei. Paitsi parissa kohtaa. Onko? No ei oo. Ei. Ihan muutamassa kohtaa vaan. Tää välillä tulee tiiäks semmosia hits different juttuja. Se viini pikkasen puskee sieltä. Voi kyllä onnistunut. Ja jälkiruokaan päätyi kyllä oikeita aineksia, mutta sinne myös päätyi hieman keittiön erikoisuuksia. Aivan niinku kuvassa. Ja sit jos jostakin, niin tästä menee se vatsa. Siis laatta lentää varmaan. Jos tälle videolle tulee se 500 tykkäystä, me tehdään tässä kakkososa. Joten käyppä pistämässä tykkäys ja hei, tossa on sulle seuraava video.